sai tuunat. Tää on Noonan fiitto myös. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon ollut lavalla aika tunnettujen ihmisten kanssa. Ja mä sen jälkeen ihan varipa seemmin, koska gender menstrua. Mä oon kätellyt presidenttiä. Ja hän skaakka hanme presidentten. Mä oon kätellyt David Hasselhoffia. Ja hän skaakka hanme David Hasselhoff. Miksi David Hasselhoff saa isommat applonit kuin presidentti? Varför får David Hasselhoff större applåder än presidenten? Mutta tänään lavalle saapuu todellisia suurmiehiä, suomalaisia ikoneita, joita katson niin paljon ylöspäin, että ette voi edes kuvitella. Hyvät naiset ja herrat, Popelo yhtyeestä Kostelo ja Aku! Iso rakkaus äijille ja saa laulaa mukana! Polkuja sankarit kulkee, valot huomisen kirkkana kutsuu mua. Vaikka maailman huipulla tuulee, ei kaduta eikä pelota mikään. Koska syvät mulla ei vani purje, saa tulla luoksesi aina mut hetkeks vaan. Vaikka maailman huipulla tuulee, ei kaduta eikä pelota mikään. Hei peli 7, on lähtöt elinen. Sehän on ihan eri case. On täällä tunnelmaa, mut ei mitään kummempaa. Hei kuule Samu, tää on kaverini Laku. Se hakkaa rumpuja ja sanoo napu napu. Laiva merellä voi sattua pari haveriin, mut tänä yönä me kuulemme Samu haveriin. Kuikki kahvia ja keksit, kyllä se antautuu. Joku päivä tää botski takas rantautuu. Mä oon tulossa väkseni. Sankarit kulkee, valot huomisen kirkkana kutsuu mua. Vaikka maailman huipulla tuulee, ei kaduta eikä pelota mitään. Jos mä syvän mulla ei vani purje, tulla luoksesi aina mä hetkeks vaan. Vaikka maailman huipulla tuulee, ei kaduta. Kädet ylös kaikkien! Voi mulla tulee, ei kukaan mulla kuule. Lasissa huure, ei mitään kuulu mulle. Ei mitään kummempaa. Tässä vähän tunnelmaa. Viikot kuluu, oot ollut tosi kiireinen. Joskus kitarani on epävireinen. Ja ne kysyy, et sä aiot koskaan lopettaa. Hei Samu, sä voit tulla laulaa vaikka Bobedaa! Actioni! Aina.
Mm-hmm.